Toistaiseksi ei ole tullut semmoista päivää vastaan, ettei olisi hymyssä sui kun lähtee töihin. Raumasterilla on ihan huippuyhteishenki, semmoinen tietynlainen raumasterhenki. Se on tosi tärkeä perusta ihan kaikelle toiminnalle. Kaikki ymmärtää tavallaan sen, että meillä on yhteinen päämäärä. Ei tehdä töitä vaan itselleen, vaan tehdään yhteistä projektia ja yhteistä päämäärää kohti mennään. Projektit Raumasterilla on aina olleet kansainvälisiä. Meidän asiakkaat on ympäri maailmaa. On tullut tehty projekteja moniin eri maanosiin, Etelä- ja Pohjois-Amerikka, Aasia, Intia, moniin Euroopan maihin. Kansainväliset projektit tuo tietysti mahdollisuuden matkustamiseen. Projektihenkilöstö matkustaa osa hyvinkin paljon ja asennusmiehet viettää suurimman osan työajastaan ulkomailla. Maailman väkimäärä kasvaa koko ajan, energian tarve kasvaa koko ajan ja toinen asia, mikä nyt on viime aikoina ollut paljon tapetilla, niin kaikki ympäristöaspektit, jotka vaikuttaa sitten erityisesti käytettäviin polttoaineisiin. Kyllä ollaan suuntautumassa yhä enemmän pois puu- ja biomassan polttamisesta kierrätysjakeiden polttoon. Niillä on merkittävä vaikutus meidän kuljettimien suunnitteluun ja rakenteeseen. Raumasterissa on pidetty aina erittäin tärkeänä se, että henkilöt ja työsuhteet pysyy ja on pitkiä. Sitä kokemusta, joka työelämän aikana hankitaan, niin se on niin arvokasta, että kyllä työntekijöistä halutaan pitää kiinni. Toinen tärkeä asia on se, että täällä on semmoinen kehitysmyönteinen ilmapiiri ja se mahdollistaa sit myös sen, että pystytään pitämään siitä yhtiöstä itsessään huolta. On ollut monennäköisiä tilanteita omassakin perhe-elämässä lasten kanssa ja niissä vaikeissakin tilanteissa niin on kyllä Raumaster kohdellut työntekijää niin hyvin, että en usko, että monikaan yritys olisi kohdellut. On mahdollista ja kannustetaankin nousemaan tavallaan siinä organisaatiossa ylöspäin. Työn ohessa opiskelu on mahdollista, mutta myöskin ihan työssä oppimiseen on mahdollisuuksia. On mahdollisuus erilaisilla urapoluilla edetä ja oppia sitä kautta uusia työtehtäviä. Itse kuten aikana opinnäytetyötä Raumasterille, niin silloin opinnäytetyöhän sisältyi vierailua asiakkaiden luona ulkomailla ja kotimaassa ja siitä jäi itselle sellainen pieni kipinä silloin suunnittelutöiden aikana, että jossain kohtaa voisi vähän päästä vielä enemmän ihmisten kanssa tekemisiin ja sitä kautta sitten saan inspiraatio hakeekin näihin service-tehtäviin sitten. Raumasterilla on tarjota monipuolisia työtehtäviä hyvien työkavereiden seurassa. Kannattaa tulla avoimin mielin ja tutustua mahdollisimman moneen ihmiseen. Tämä on aivan huippufirma. Täällä on rento, hyvä meininki. Täällä on varmasti mahdollisuuksia. Se on vaan itsestä kiinni.